Ja Jere, ole hyvä. No niin, nimi. Elias Ahde. Jarkko Hurme. Ellu. Jakke. Hyökkäjä. Joku puolustuslinjasta. Kaikki, missä pitää puolustaa enemmän kuin hyökätä. Kaikki, missä ei ole palloa mukana ollenkaan. Brasilian Ronaldo. Carles Puyol. Tällä hetkellä Roiha Simo. No jos Sakko vastaava sanoo näin, niin mä peesaan kyllä. Ei ole kyllä mitään. Kaikki käy. Pennywise Revolution. Kiroilen ja huutelen muille sitten ja sitten pikkuhiljaa rauhoitun. Kyllä se aika samalla linjoilla mennään, että tuota, kovaa äänistä käsien heiluttelua. Kavereiden kanssa ja pleikkari. Perheen kanssa tulee suuri osa vietettyä ajasta, ihan kotosalla. Ehdottomasti puolustuspelaamisessa. Ehdottomasti maalin tekemisessä. Tällä hetkellä makaronilaatikko. Mulla on vahvat kaikki nämä kotiruuat, että lähdetään makkarakastikkeista, perunamuusiin tai lasagne, niin kaikki menee. Ruokaa. Suora toista palveluihin. Ehdottomasti itsellä. Sanotaan Ellulla. Kenellä on huonoimmat vitsit joukkueessa? Samu Laitinen. Edelleenkin Ellulla. Jakke Hurmee fyysisyys. Mä ottaisin tuota... Nyt pistit kyllä paha. Onko sitä tullut liian hyväksi jo, että ei tarvi enää mitään muuta? Ehkä mä ottaisin tuota... Pahkasalolta laukaisutaan. Kyllä. Kyllä, no... Noustaan ja juhlitaan. Miten me juhlitaan? Miten me juhlitaan? Niin. No, torilla ainakin tavataan ja katsotaan, miten se siitä kehkeytyy sitten eteenpäin. Jes, ei mitään. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Kiitos.